mä oon menossa saareen viikonlopuksi mun puolison kanssa. Ja mä ootan innolla, että sit vähän saunataan ja syödään ja sen semmoista. Let's put our phones away for the weekend. Hyvä idea. Sinne. Mulla on sellainen meditaatio-applikaatio. Mä... Lopeta nyt! Se auttaa mua rauhoittumaan. Kun... No kai sitä voi meditoida ilman sitä appia. Niin. Och det var den där Johanna och Mitzi började their decade long relationship. No ehkä mun ei ole niin kuin maailman helpoin olla järjestämässä täydellisiä synttäreitä mun mieheni elämän rakkaudelle.